All right. Siinä on tosiaan tausta. Tuossa vielä näkyy toi Twitter-hashtagi myytikahvit, jos haluat viittaa sille meillekin ja Vainu vastaajalta, niin @vainu.io. Mun Twitteri on @mitkohonkanen. Mutta toi on tosiaan aihe. Me uskotaan, että tällä hetkellä B2B-myyjällä vuonna 2015 on itse asiassa mukavampaa kuin koskaan. Se perustuu pitkälti siihen, että työkalut ja tavat ja tieto tehdä sitä on itse asiassa paljon edellistä, mitä se on aikaisemmin ollut. Mutta lähdetään liikkeelle vähän kauempaa. Eli tää on teille tuttu. Mä en hirveän kauan tähän käytä aikaa. Tää on mun mielestä melkein joka kerta, kun lukee B2B-myynnistä Suomessa blogi tai seminaari tai mitä tahansa esitystä, niin puhutaan siitä, että tavallaan se shifti on tapahtumassa, että tietoa ostajalla on enemmän kuin aikaisemmin. Mikä on täysin totta, että jokainen meistä tietää, että jos saa vaan koneen, niin voi mennä Googleen ja oikeastaan tehdä minkä tahansa haun, niin olisi mikä tahansa tuote tai palvelu, niin sieltä pystyy aika helposti täkkäämään, ketä pelurit siinä alalla on. Siellä on toki niitä, ketkä tulee sinne mainostumaan sille Google ykkössivulle, sitten on niitä, ketkä tulee sinne optimoimaan tai tuottamaan mielenkiintoista sisältöä, mutta se on helppo saada yleisymmärrys. Sitten on Twitterit vastaavat, missä on helppo kysyä suosituksia, kokemuksia. Tuolla on nettipullolla erilaisia niin kuin vertailuja, missä käydään ratkaisuja, tuotteita, palveluita läpi, mitkä niiden hyvät puolet, huonot puolet on. Ja sitten on paljon myös tämmöisiä, niin kun puhutaan asiantuntijallisesti, niin esimerkiksi Quora.com, mä en tiedä kenelle kaikille se on tuttu, kannattaa tsekata. Oikeastaan aihe kuin aihe, siellä on, se on tämmöinen premium kysymys- ja vastauspalsta, mihin sitten erilaiset asiantuntijat, isojen firmojen toimarit kirjoittaa vastauksia ja käyttäjät sitten niin peukkuu ylös, peukkuu alas toiminnolla. Ränkkää niitä paremmuusjärjestyksiä. Mutta tämä on tavallaan se lähtökohta meille, että on puhuttu paljon siitä, että ostajalla on lisää tietoa, mikä tarkoittaa, että välttämättä sen myyntihenkilön rooli ei tarvitsisi joka vaiheessa niin paljon kuin aikaisemmin. Mutta tämä uskoisin, niin kun katsoin tuota osallistujalistaa, niin on semmoinen, mikä te olette kuullut useampaan kertaan, eikä sinänsä yllätys. Mutta se, mikä on jäänyt paljon vähemmälle huomiolle, on se, että ihan sama trendi, että meillä on paljon tietoa ja dataa hyödyntä käytössä, niin koskee myös myyntiorganisaatioon. Ja toi on itse asiassa äärettömän iso makrotrendi, että se datamäärä lisääntyy. Mutta lähtökohtaisesti, kun miettii, että mitä se tieto on, niin kun meillä on aina ollut B2B-puolella niin myyntiorganisaatioissa käytössä, niin jokaisella nyt todennäköisesti tässäkin sanoisi on jonkun sortin CRM, ja CRM on sitten perustietoa. Siellä on tietysti niin ne asiakkuudet, niiden ostohistoria, sitten meidän jengin laittamat muistiinpanot, notesit, tämän tyyppiset asiat löytyy sieltä. Samoin siellä on jotain prospektidataa, ehkä niistä firmoista tai toimialaluokkia, päätöksentekijöitä, missä kohti ne keissit menee. Mutta toisin se, mitä tietoa meillä on koko ajan ollut. Mutta sitten viimeisen parin vuoden aikana, kuuden vuoden aikana, ja Suomessa mun mielestä viimeisen parin tai kolmen vuoden aikana, on ruvettu puhua paljon siitä käyttäytymisdatasta, mitä pitäisi myynnissä hyödyntää, mikä on siis erittäin fiksua tehdä niin. Käyttäytymisdata, tyypillisesti totahan niin generoi esimerkiksi kaikki nämä markkinoinnin automaatiotyökalut. On siis marketot, HubSpotit, mitkä tahansa. Tyypillisesti yksilötason dataa, eli että kuka vaikka osallistuu teidän webinaariin, kuka käy teidän saitilla, kuka lataa jonkun e-kirjan, kuka avaa, klikkaa linkkiin teidän jossain kampanjassa ja niin edelleen. Aika usein se, se perustuu kanssakäymiseen. Ja firman kanssa Geosikin on hyvä työkalu esimerkiksi siihen, että sit kun käy vaikka niitä chat-keskusteluja sillä saitilla, niin kaikki toi on, sit henkilöstä saadaan lisää tietoa ja se rikastaa meille myynnille, pystyy miettimään, että mihin kannattaa keskittyä. Mutta sitten viimeisen ehkä noin niin kuin vuoden aikana, Suomessa tosi vähän, mun mielestä Jenkeissä nyt viimeisen kuuden kuukauden aikana todella paljon on puhuttu siitä, että miten tuommoisen niin kuin avoimen datan merkitys, tämmöisen luokittelevan avoimen datan merkitys myynnissä tulee kasvaa. Ja tuohan on ihan ääretön puuli tietoa, kun miettii nettiä, mitä siellä on, mitä voi hyödyntää. Mä muistan, oliko se oli joku näistä Googlen joko perustajista tai sitten se hallituksen puheenjohtaja, siitä on useampi vuosi, kun ne sanoi, että siis minkä verran tietoa tällä hetkellä tuotetaan, niin taitaa olla niin, että joka ikinen päivä me tuotetaan enemmän tietoa kuin mitä ihmiskunta tuotti vuoteen 2005 mennessä, niin kuin ihan sieltä alkuräjähdyksestä lähtien. Joka ikinen päivä yhtä paljon tietoa. Ja tuossa on niin myynnin kannalta myös merkityksellistä se, että nythän
niin kuin firmoista, joilla me tietysti myydään, ja niistä ihmisistä, jotka tekee siellä päätöksiä, niin niistä on tullut myös tiedon tuottajia. Eli ihmiset tietysti tuottaa paljon tietoa, sosiaalinen media on noussut, mutta samoin yritykset, niistä tulee enemmän medioita. Kun puhutaan just sisältömarkkinoinnista vastausta, keskittyy sisältöön tuottamiseen. Itse asiassa kertoo paljon enemmän itsestään, mitä aikaisemmin. Eli yksittäisen firman niin kuin tällaisen digitaalinen jälkeen tietoa, mitä meillä on myynnissä käytös, on kasvanut valtavasti. Niin toi avoin data on käytännössä, me kuvataan siinä sitä, että se on käytännössä kaikki data, mitä me voidaan tietää niin, että se on jossain päin olemassa avointa julkista dataa. Siellä on tosi paljon niin kuin esimerkkejä, ihan siis lähtien siitä, että me voidaan helposti vaikka tunnistaa, että mitä teknologioita firmoilla on käytössä niistä teknologioista, missä on tämmöinen niin kuin julkinen puoli. Eli esimerkiksi voidaan helposti katsoa, että mitkä kaikki suomalaiset firmat käyttää Kioskin teknologiaa, koska se on se saitilla se chattipalvelu. Niitä on about 523, ketä niitä käytetään. Tai kenellä on Salesforce käytössä, jos se on tämmöinen julkinen rajapinta. Kenellä on, minkä päälle ne saitit on tehty, millä versio ne on tehty, onko siellä saitilla esimerkiksi liikkuvaa kuvaa, onko siellä saitilla blogia, tämän tyyppistä. Toki me saadaan paljon tietoa siitä, että minkä tyyppistä vaikka osaamisprofiiliin firmat on rekrytoimassa, minkälaisia investointeja, projekteja firmat on tekemässä, minkä tyyppisiä päätöksentekijöihin liittyviä muutoksia siellä on tapahtunut, ketkä on menossa ulkomaille, ketkä on saanut rahoitusta. Tuo kaikki data on meillä käytössä ja se ei oikeastaan enää firman valinta, että onko toi data niistä niin kuin yrityksistä tarjolla. Se vaan aika pitkälti väkisinkin jää tuonne talteen. Niin toi on sitä avointa luokittelevaa dataa, joka on käyttäytymisdatan kanssa ihan sama perusidea. Pyritään siis kohdistamaan fiksummin myyntiä oikeaan paikkaan. Mä näytän kohtaa esimerkin, millä tämä ehkä avautuu vähän enemmän, että minkä tyyppistä se dataa. Meillä on kaksi erityyppistä, niin kuin, tai oikeastaan hyvin samantyyppistä prospektia. Niin voi ajatella, että ne olisi vaikka meidän asiakkaita tai prospekteja. Me valittiin niille nimet, että ne on insinööritoimisto Arkki ja insinööritoimisto Erkki. Me kannataan niin tyypilliset pari keissiä, että minkä verran meillä on tietoa perinteisesti firmoista, niin kuin se tilanne semmoisessa firmassa, joka ei ole lähtenyt ehkä hyödyntämään niin käyttäytymisdataa ja avoin dataa versus semmoinen firma, joka on lähtenyt sitä hyödyntämään. Tämä on aina se vaihe, kun pitää jatkaa tätä kyseistä lausta, niin kauan myös tulee se slaidikon takaisin. Mutta tässä on esimerkki. Siis tämä on ollut tavallaan se data, millaisia päätöksiä me on jouduttu tekemään niin myyntitiimeissä, markkinointitiimeissä, joko tiedostaen tai tiedostamatta, että mihin me keskitytään. Ei nyt välttämättä ole johtoryhmätason asiaa ollut kysyä, että kumpaa nyt myyntiorganisaatioista, tehdäänkö me kauppaa Erkin kanssa vai Arkin kanssa. Mutta data voi olla ollut tämän tyyppistä, että me tiedetään, että Arkki-firma on toimiala, tuon luokka, arkkitehti ja insinööritoimisto, sijaitsee jossain päin Helsinki, liikevaihto 2,5 miljoonaa. Sitten me sanoin, että onko tämä nyt niin kuin tärkeä asiakas tai mielenkiintoinen prospekti, vai onko tuo Erkki mielenkiintoinen. Sekin on samalla toimialalla, sijaitsee jossain päin Helsinkiin, ja liikevaihto 3,5 miljoonaa euroa. Niin tämän perusteella me ei tietysti voi sanoa, että joo, toi toinen on parempi, niillä on mietsin korkeampi liikevaihto, mutta aika vaikea tehdä toi päätös. Mutta sitten jos miettii, mikä data meillä on käytännössä, niin kaikilla, ihan vain niin tyyli nappia painamalla käytössä, niin me voidaan helposti rikastaa. Näin on osin kuvitteellisen esimerkkejä, mutta toi Arkki, niin sen jälkeen heti kun me vähän ruvetaan kaivaa dataa, niin sitten tulee, että se on hyvin erityyppinen tuohon Erkkiin nähden. Me on löydetty sieltä, että siellä on esimerkiksi 15.4. neljä viikkoa sitten tullut uusi toimitusjohtaja. Se firma on muuttanut uusiin toimitiloihin marraskuussa viime vuoden puolivälissä ja se on ihan mielenkiintoisella fiksulla alueella se toimisto. Se on Great Place to Work, kisa voittaa, ne on laajentanut jo Saksaa ja Iso-Britanniaa. Me nähdään, että ne käyttää HubSpotia, WordPressia, Google Analyticsia, niillä on edistyksellinen verkkokauppa, missä on tosi paljon eri maksujärjestelmiä, mitä voi käyttää. Ne rekrytoi digipuolen vetäjää paraikaa ja lisäksi me on ladannut sun e-kirjan vieraus sun sivustolla ja ehkä vielä käynyt joku chat-keskustelu joskin kautta. Ja selkeästi dynaamisessa tilassa eteenpäin menevä firma, jolla on joku tarttumapiste teihin. Sitten taas Erkki, niin vaikka se on liikevaihto isompi, niin siitä me taas tiedetään, että se onkin laskenut se liikevaihto 12%, web-sivusto ei ole responsiivinen, ilmoittanut YT-neuvotteluista, saitilla on blogi, mutta tuoreen postaus vuodelta 2011, ei ole verkkokauppaa, hakee kirjanpitäjää mol.fi-sivustolla, ei ole koskaan vielä ollut sun saitilla, johtoryhmä koostuu 55-65-vuotiaista miehistä tarkastaa.
Nyt toi on niin kuin huomattavasti mielenkiintoisempi lähteä käymään ton tyyppisiä asioita läpi, että kumpi näistä on itse asiassa asiakkaan tai prospektina mielenkiintoisempi. Toki se riippuu siitä, että mitä me ollaan myymässä. Että jos me oltaisiin niin kuin tuommoinen joku web-pulju, niin nyt tyyliin tietysti toi, että toi saitte on responsiivinen ja Google muutti sitä optimointia niin, että ne saitit, jotka on responsiivisia, nousee kärkeen ja muut menee alas, niin voi olla, että toi oikeanpuolimmainen olisikin se kiinnostavampi. Mutta jos me haetaan esimerkiksi dynaamisia firmoja, mitkä on valmiita investoimaan uuden tyyppiseen teknologiaan, niin ehkä se päätös tippuu tänne vasemmalle. Mutta tämän tyyppisiä niin mikro tässä päätöksiä me tehdään tiimeissä koko ajan. Näitä pystyy aika pitkälle myös automatisoimaan, kun meillä on vain se data, että se ei ole pelkästään sitä, että tuossa on firman nimi, se on tuon kokoinen tuolla toimiala ja tsemppiä, kun pitäisi päättää, onko se hyvä vai ei. Muutamia esimerkkejä. Täällä on tullut tosi paljon, kun me on tätä rakennettu, niin tavallaan, että mihin tämä on menossa, vähän tuohon mihin kysyitkin, niin ei ole niinkään siitä, että me pitäisi puhua asiakastiedosta, että nyt sitä pitää saada valtavat kasat, vaan nimenomaan siitä, että sitten pitäisi pystyä tekemään johtopäätöksiä ja jonkun sortin tämmöistä niin prediktiivistä analyysiä, että mitä siellä on aidosti tapahtumassa. Esimerkkeinä niin voi miettiä tämmöisiä, että jos ajatellaan, että mihin meidän kannattaisi aikaa käyttää, niin sitten asiakkaat tai prospekteet toimii niin kuin molemmissa keisseissä. Jos meillä on firma, mikä tekee kansainvälistymisen koulutusta, niin on aika helppo tunnistaa tiettyjä asioita, mistä me voidaan päätellä, että tämä firma on nyt aidosti meidän palveluista kiinnostunut. Tai ainakin se kuuluu siihen ihan ehdottomasti parhaimpaan segmenttiin, koska me on tosi helppo katsoa niitä firmoja, mitkä on vaikka hiljattain laajentaneet jonnekin tiettyille alueille, tai niitä, ketkä on alkanut pikkuhiljaa lisää uusia kieliversioita niiden saitille, tai niitä, jotka on saanut rahoitusta kansainvälistymiseen, hakee tietyn profiilin ihmistä, mikä on suora signaalita siitä, että se on kansainvälistymässä. Ilman, että tarvii niin summanmutikas miettiä, että missä olisi ne firmat, ketkä on menossa Venäjälle tai Saksaan tai Kiinaan. Tuon tyyppinen data on helposti tarjolla. Kysymys on siitä, että ymmärtää niitä tavallaan, että mitkä on niitä signaalit, mitkä nostaa todennäköisyyttä, että tämä firma on just semmoisen tilaan menossa, jolloin se on ideaali prospekti meidän. Tai digimarkkinoinnin palvelut. Meillä on hyviä keissejä. Tätä tehdään tosi paljon, että sanotaan, että on joku firma, mikä keskittyy siihen, että tekee joku tietyn CMS-alusta päälle verkkosivuja, se vaikka Drupalin päälle tekee verkkosivustoja erilaisia verkkoratkaisuja firmoille, niin sieltä on helppo katsoa kaikki, joilla on tietyn CMS-alustan tietty versio ja ehkä vielä semmoista, joilta puuttuu vaikka se verkkokauppamoppula, kun kaikilla kilpailijoilla se on. Sieltä täytyy helposti tommosia niin kuin matalalla roikkuvia hedelmiä, että hei, meillä on just tuota teknologista osaamista, mitä noi tekee, siellä on pari todella nopeita quick winia meillä tarjolla, ja tämän tyyppisesti kohdistaa myyntiin, markkinointiin noihin firmoihin, niin se on vaan niin kuin äärettömän fiksuu. Mä oon päästy noissa, kun puhuttiin joskus, että miten vaikea nykypäivän voisi olla ottaa, niin saada vaikka paltsua aikaiseksi, jos tekee myyntiä, että on ihmisten vasta puheluihin ja ei pääse palaveeraamaan. Se oli joku suomalainen esitys ihan tässä hiljattain, missä lukee, että se prosentti on 0,5-5%, millä saadaan niin paltsuja. Niin me on niin kysytty ja räkätty, että paljon saat, sä katot ihan fiksusti, vaikka ne ei olisi pyytänyt sua niin käymään siellä paikan päällä, jos sä oot käyttänyt vaan fiksuja signaaleja, mikä ennustaa, että se toimii sulla se keissi, niin 20-25%, jokainen voi laskea siitä, että se on 10-kertainen, 20-kertainen tai 30-kertainen siihen normaaliin verrattuna. Ihan sama juttu, HR-konsultointi, rekrytointi, jos se olisi se, mitä me myytäisiin, niin tietysti helpoin esimerkki on se, että voidaan katsoa, että sä jeesaat firmoa, vaikka ketkä tarvii rakennuspuolen ammattilaisia, niin äärettömän helppo taas avoimen datan perusteella katsoa, että ketkä on niitä firmoja, jotka tällä hetkellä niitä tarvii, niitä sen tyyppisiä ammattilaisia. Mutta vielä parempi, että mennään sinne ennustettavuuteen, on se, että me on tunnistettu, että nämä firmat tyypillisesti on työllistä ja tämän tyyppisiä osaajia, mutta ketkä siellä voittaa esimerkiksi investointeja, uusia projekteja, eli niitä signaaleja, mitä tarkoittaa, että sinne tarvitaan lisää käsipareja. Tosi tommosia niin kuin tavallaan terveellinen helppoja sanoa, että näinhän se menee, mutta se on aikaisemmin vaikea, koska se on ollut niin manuaalista duunin kaivaa tuon tyyppistä juttua. Tai ihan se, että niin kuin sä oot verkkokauppakonsultti, niin kokeilkaapa löytää Suomesta lista kaikista suomalaisista verkkokaupoista. Semmoista listaa ainakaan mun tietääkseni ei ole, mutta äärettömän helppo tehdä, että tehtiin se vainu niin, sinne yhdeksi featureksi niin, että me vaan tunnistetaan se, että kenellä on verkkokauppa ja sitten vähän siihen päälle, että millä teknologiaa se on tehty, mitkä maksujärjestelmät siihen toimii ja niin edelleen. Ja se on taas niille, ketkä tekee verkkokaupan puolen kanssa bisnestä tai haluaa sen tyyppisissä firmoissa operoida, niin helppo esimerkki. Tai Kioski tekee sitä chattipalvelua, mistä Timmo kohta kertoo lisää, niin ihan sama juttu.
niitä chattipalveluita on helppo katsoa, kenellä on kioski täyttänyt käytössä, mutta te voisitte katsoa kaikki kilpailijat ihan samalla lailla, että niillä on joku toisen tyyppinen palvelu siihen niin chattiin rakenteella tai valmisteella. Ja tuommoista dataa on niin tarjolla ihan äärettömän paljon. Tuossa kun viritellään seuraava slaidiin, niin tuleeko tässä vaiheessa kysymyksiä, kommentteja? Onko joku juttu, mikä meni liian nopeasti? Tai... minkälaisia funktioita ja engelmättejä te sitten seuraatte, että nyt on teidän vaikutusohtaa? Joo. Siis oikeastaan aika pitkälti kaikkea tota. Et ainoa, mitä me on selkeästi niin kuin vainustietetty ulkopuolelle, on niin, että se on se käyttäytymisdata. Koska me koetaan, että se on space, missä on jo tietty määrä toimijoita, niin kuin Marketot, HubSpotit, vastaavat, mitkä on niin kuin markkinoinnin automaation työkaluja. Ja se, niiden kanssa me halutaan vain integroida. Mutta sitten kaikki tavallaan tuollainen netin avoin luokitteleva data, jos sillä on merkitys niin kuin päätöksenteon kannalta, niin se on semmoinen data, mikä me halutaan muuttaa kone luottavaa muotoa ja testit päätöksiä. Että ihan noin kaikki niin kuin teknologiat ja yritysten suunnitelmat, aikeet, rahoitukset. Ja toi on tietysti niin kuin, tavallaan aika loputon polku, koska data on niin valtavasti. Sitten pitää tehdä tietysti päätöksiä, että mikä data on mielenkiintoista, eli mikä ei. Tässä on myös tämmöinen, mikä olisi mun mielestä kiva, että me siirryttäisiin tavallaan Suomessakin tuosta eteenpäin. Viimeiset 2-3 vuotta mun mielestä on hyvin monessa tämän tyyppisessä tilaisuudessa väännetty peistä siitä, että onko outboundi vai inboundi parempi. Ja sitten on ollut sitä mieltä, että inboundi on parempi, se on nykyaikaa. Ja sitten joku on sanonut, että ei kun inboundi, ne liitit on niin huonoja, ei konvertoidu, niin siitä pitää tehdä aktiivista myyntiä. Mutta se, niin kuin mä ainakin kirjoitettu meidän blogissakin monta kertaa, meidän mielestä se ei ole niin kuin joko tai. Se on enemmänkin sekä, että hyvin tehty niin kuin inboundi, mitä me sitten ehkä käsitetään sitä, että tehdään meidän firmasta mielenkiintoinen, luodaan mielenkiintoisia sisältöjä, tehdään meidän firmasta mielenkiintoinen, että siellä on esimerkiksi joku vaikanta, että saadaan ihmiseltä joku markkinointilupa tai yhteystiedot ja ne saa meidän mielenkiintoisen e-kirjan tai jotain vastaavaa. Mutta hyvä tuommoinen niin kuin inboundi jeesaa siinä, että tekee aktiivista myyntiä ja toisinpäin. Aktiivinen myynti myös jeesaa siinä inboundissa, koska me ohjataan ihmisiä sinne sisällön äärelle. Ja toisaalta ne hyvät sisällöt tekee meille taas niin kuin antaa kredibiliteettiä ja semmoista uskottavuutta ja semmoista niin kuin ajatusjohtajuutta. Niin on mietitty, että tuommoinen pitäisi niin kuin melkein jossain vaiheessa korjaa, ei ole vielä niin kuin lansattu globaalisti tuommoista termiä, mutta smart bound, mikä kuvaisi sitä, että firmoja, nykyaikaisia firmoja, mitkä tekee paitsi mielenkiintoisia sisältöjä, tekee itse mielenkiintoisen, on myös aktiivinen, hyvä myyntiorganisaatio ja kaikkea tekemistä ohjataan datalla. Eli hyvä, mielenkiintoinen firma sisältöjen kautta tekee aktiivista hyvää myyntiä ja kaikkea ohjaa dataa. Ja semmoinen voisi olla meidän mielestä niin smartphone-tyyppinen firma. Jenkeistä mun tulee niin kuin ekana mieleen just nimenomaan itse asiassa näitä niin kuin tyyliin. Tai esimerkiksi jo Marketon on pari kertaa sanonut, se on markkinoinnin automaation teknologia, aika kovassa kasvussa se firma listautunut pörssiin. Niin se on siis teknologia siihen inbound-työhön, mutta minkä tyyppiset henkilöt, ne hakee toki niitä, ketkä tekee siitä firmasta mielenkiintoisen, mutta tuottaa sisältöä, mutta äärettömän paljon niitä ihmisiä, jotka tekee aktiivista hyvää myyntiä, jotta ihmisiä saadaan esimerkiksi niitä sisältöjä ja demoja pariin. Tuosta aihepiiristä löytyy lisää, me kirjoitetaan aika aktiivisesti tuosta, just tuosta teemasta niin kuin blogia, se on vainu.io kautta blog. Vainu.io on tosiaan meidän saitti. Jos mietitte, mistä se IO tulee, niin se on Indian Ocean, vainu.fi, vielä tamperelaiseen koirakaan, jolla mikä on taas sekä. Ei huono paikka käydä, jos haluaa aihepiirissä tietää, niin vainu.io. Me kirjoitetaan sitten tosiaan aika aktiivisesti, samoin LinkedIn, Twitter, Facebook, sieltä löytyy tuohon tyyppiseen niin kuin sitä keskustelua, mitä me käydään. Mutta kertauksen niin kuin ne ydinpointit on se, että ostaminen on jo muuttunut ja niillä on paljon tietoa, mutta se iso makrotrendi, mikä meiltä on jäänyt mun mielestä turhan paljon huomautta, on se, että myynnillä on enemmän tietoa käytössä kuin koskaan. Sen takia myynti on mukavampaa B2B-puolella kuin koskaan aiemmin. Se data, jos sen haluaa karkeasti jaotella, on käyttäytymisdataa. Jos sinne haluaa vähän laittaa bullet pointin, niin se on markkinoinnin automaatioteknologia kerätty data käyttäytymisestä tai joskin tyyppisillä työkaluilla kerätty data käyttäytymisestä. Toinen on sitten se netin avoin luokitteleva data, mikä on makrotrendiä räjähtää käytännössä käsiin, kuinka paljon sitä dataa on. Sitten hyvän organisaation tunnusmerkit, kun katsoo niitä, ketkä nopeiten kasvaa, niin tekee molempia. Ne ei pelkästään keskity, että nyt me piruaktiivinen myynti, vaan suuntamäärä laatu, vaan ne tekee
paitsi hyvää aktiivista myyntiä, ne tekee myös mielenkiintoisia sisältöjä, tekee itsestään mielenkiintoisen, on tavoitettavissa ja viestintämyyntiputkeja sitäkin kautta. Toivottavasti tuosta inbound-outbound-vääntämisestä päästä siihen, että voisit puhua just tuollaisesta niin smartbound-organisaatiosta Suomessakin, missä on yhdistetty nämä asiat fiksusti. Hieno loppu siihen, niin loppuesityskin. Kiitos.